Pumppa, pumppa. Millä ei tulla, kun se pitäis vittu vaikka on kyrmänä. Ei tästä tuu mitään. No ei tästä näköjään tukka mitään. Laitetaan baariin jo. On niin pitkä matkakin, 10 metriä ovesta. Ulko-ovesta eteenpäin. Ei niin. Mikä siitä tulee? Pumpattava Barbara. Uimapatja. No varmaan siitä joku tulee. Itsellekö siitä kätimäimmät tehdä vaikka? Ajattelin kato. Joku mennyt ilon maailma. On se hyvä tulla laittaa, jos kattuu kaatumaan katon. Niin... Vittu tollaseen rimpulaan tee mitään. No olihan tää kun osti niin 100 euroa arvaa ja voitti tämmössä. Niin pakkohan niin euro edes talon leikki. Just joo. Kato kun on, siellä on jo jotain. Tuo aika on makuupustis, kun tekee tonne. Meitä ne on. Kato, kato. Alkaa turpo. Alkaa turpoa. Mitä saa menee päivä, saatana kunnossa? Pitäisikö se ottaa palokunta apua? Ei jumala. Ei, kun tää on rauhallisten ihmisten, niin... Kato, nyt päästiin asiaan. Ei se nyt siinä. Ei hätiköidä. Ei se pysy siinä. Hitaasti mennyt. Luovutetaan, lähdetään kaljalle. Nyt lähdetään vittuun näihin kuviin.